No niin, morjes. Täällä on ihan uusi mies nyt. Nimen varmaan sitä näitte jo. Eli Haukicraft. Ja Let's Playtä tässä ollaan aloittelemassa. Ihan uusi kanava. Tehty tossa viime viikolla ja tästä nyt olisi tarkoitusta aloitella Let's Playtä ja eikä siinä sen kummempaa. Oliko jotain muuta? No Minecraft epäasiallisesti tulee, ehkä tekkitti ja Nurmi Survival Let's Playtä, custom mappeja, tällaista ja aika rentona yritän pitää, ettei tulisi mitään paineita videoiden tekemisestä ja on ollut aiemminkin YouTubessa kyllä tekemässä näitä, mutta sitten tuli vähän semmosia probleemia ja mutta nyt on pitänyt taukoa aika paljon ja jos ne nyt olisi vaikka vähän ohi, niin vois tästä tois lähteä tekemään, eli kun ollaan maailmassa, niin palaan takas. No niin, tästä aloitellaan tästä ja nyt näköjään ollaan ihan tällaiselle niin jo Joksel-pakilla tässä pelailen nyt. Ainakin tässä alussa jonkin aikaa. Täällä on näköjään hyvin lehmiä, että saadaan sitten nahkaa kirjoihin, kun sitä todellakin tarvii. Kun joka kirjaan tarvii yhden nahan. Tää näyttäisi ihan mukavalta alueelta. So, let's punch some wood. Lyödäs toi render distance nyt normaalille. Aiemmin on kyllä pelannut näissä videossakin faarilla, mutta nyt se on vähän ei ihan niin hyvin enää toimi kuin ennen, mutta täytyy nyt sitten kokeilla normaalilla. Kyllä mä lupaan, että saadaan se faarillekin tässä jossain, mutta katsotaan nyt. Sitten saattaa randomisti tulla niinku muitakin pelejä ja tollasia kotona omalle tai meidän niinku perheen koneelle ei oikein saa asentaa mitään pelejä hirveästi, paitsi sitä nyt on saanut. Sitten kun pääsee tonne mummulaan vaikka, niin sinne me sitten pelaa jotain muuta pelejä, jos tekis niistäkin. Mutta joo, eiköhän jäädä sitten tänne viidakkoon asumaan. Tää on ihan... mitä? Nyt jääty. Että viidakko. Joo. Ihan tällaista niinku umpiviidakkoa tässä on. Eihän sitä mihinkään pääse. Joo. Eli tänne metsään asumaan. Koska semmonen nyt tähän tuli. Kun ei viitti ruveta häslään näitten Stronghold-asioiden kanssa sitten, kun sehän tulee lähelle spawnia Stronghold ja sitten kompassilla löytää hyvin kotiin. Niin siinä tommoset yksinkertaiset syyt. Toivotaan, että teksturepakkeja siedätte. Sitä voi ehdotellakin, että millä pelaan. Mulla ei oo sillä niin paljon väliä. Mutta se on ihan teistä kiinni, että ehdotatte sitten, jos haluatte jotain muuta. Mutta joo. Mihinkäs tässä oikeastaan sitten ihan niinku tekis sen talon? Johonkin lähelle. Hei, olisiko täällä... Tässä voisi olla kohta aika tasainen. Just tästä vähän tasottelis tota aluetta. Katsotaan nyt vielä vähän tänne päin. Täällä taimia. No, eiköhän tehdä se ja johonkin tähän sitten raivataan vähän, niin saa sellaista hyvää aluetta tehdä paljon erilaisia rakennuksia. Täällä on sikojakin. No jos tähän tekis. Mä vähän tasotan tän. Mä vaikkapa hetkinen tosta pääsee luolastoonkin. Jos mä nyt hakkaan vähän nää puut tästä pois. Jos otetaan vaikka
taukoa siksi aikaa, kun hakataan puut, niin sitten kun tasattuu, niin sitten palaa. Moro. No niin, tervetuloa takas parhaaseen katteluaikaan. Elikkäs nyt on ilta. Tässä hämärtymässä, oisko joku perus 8 kello tässä. Paras katseluaika lähenee ja huomaatte on vähän tässä nyt tasoitettua tätä aluetta. Tähän se talo sitten tulee. Siihen tulee aika semmoista perinteistä suunnittelua, mutta nyt koitan vähän sellaisia log-hienouksia ja tollaat jotakin sisällyttää siihen, mutta nyt on tehnyt siis paljon puumiekkoja, koska mikäs siellä näkyy? Hei, lumisia viidakkopuita. What? No joo, sikoja riittää ainakin siinä. Että katos toi vaikeustaso hyvä, normaali on ihan hyvä. Mutta tässähän se hyvä mukavasti kuluu. Oi. Ai. Ei näitä paljon. Tulee rumia kolhoja maasta. No niin, siinä on spideri. Oi. Kohta alkaa mennä huonosti. Ai. Nyt ei olisi kyllä vielä oikea aika ruveta setitteleen täällä pihalla. Ai, kohta kuollaan. No niin, creeper mies. Noi. Fight. Lähetään, ettei hukata suuntaa. Täällä mettässä hukkaa helposti. Helpommin kuin viidakossa. Täällä lehtien päällä onkin... Tuolla on lumista paikka. Niin täällä lehtien päällä onkin... vähän turvallisempaa, kun ne mobit ei voi spawnata lehdille kai. Koska ainakaan viidakossa ne ei synny ikinä sinne. Ja eikä puitteen päällä on mobeja. Ikinä. Mutta nyt on kyllä vaan omenaa ruokana, mutta onneksi tää on paljon sentään. Attack! Oh. Tauti kun noi voi osua suhun, vaikka spiderit on ärsyttäviä ilman armoria. Sitten ne on kyllä ihan leluja, kun saa vähän armoria, mutta tällainen voi iskeä ärsyttävästi. Kato, zombi. Ai. Noniin, ammusta zombia. Ei, mikä sihti. Otas nyt, noniin. Noniin, lisää zombia. Paljon se hyvä on. Nyt on rajua. Skeletonari. Oh. Noniin, kuolen nyt. Joo, täällä on tommosia koloja oikein enemmänkin. Paljon kelloa. Keskiyö vasta. Tai ei ruveta mitään porkkana! Jes, me saatiin rare droppina porkkana. Ei oo totta. Huippuhomma. Hyvä. Yes. Carrots. No tässä sitten seisoskellaan. Kuka mobi ei näytä tähän nyt oikein tulevan. Mitäs sitä tehtäis? No vois tossa ohi mennä tehdä on kiva vaan. Ei, kun odotetaan, että saadaan boviin. Mennään hakemaan joku spideri jostain. Skeleton. Oi. Oh, another one. Yes, there's a spider. Yes, noniin. Toinen. Ei. Nyt ei enää tarvi sitä spiderita. Noi. XPtä. Nam. Let's eat an apple. Noniin, nyt saadaan bovi. Tässä lähettiinkin heti ekana yönä sitten mob hunttiin. Ei paha.
Noista saadaan bovi. Noni. That's good. Ja karrottikin on, ja asiat on ihan ok hyvin, paitsi että me ollaan täällä pimeässä metsässä. Ilman minkäänlaista suojausta. Oh. Lähdetäänkö me vähän metsästään pihviä? Moro sika. Sikoja. Bacon. On muuten hyvää pekoni, kun kunnolla käristää. Koska kohan nämä eläimet alkaa sontia täällä Minecraftin maailmassa. No joo, huono idea. Väsynyt juttu. Fighting two creepers with a wooden sword. I will like a bow and hero. Oh, another one. No niin, se räjähti, mussahti. Mitä? Ei, mä katsoin. Siellä oli vettä, mutta se olikin kiveä. Vau, tundraa. Ja onko siinä jäätä? Jees, jäätä. Hyvä. Sitten kun saadaan Silk Touch pikki, niin voidaan kerätä jäätä. Kyllä on jo unelmat korkealla. Mut kuu ei. Joten se alkaa kohta päivää ja talonrakennusvaiheet. Ja niitä odotetaan innolla. Mutta nää skeletonit alkaa nyt olla vähän liian suuremmoisen määräisiä. Let's fight them with the arrow! Ai, kohta sattuu. Ei. Oh my. Äiti. Jes, lehmiä. Hyvä helttiä. Aamu tulee, missä talo? Mennään näitten puitten päälle. No siinä. Taas luuli, että oli jos vaikka mihin. Siellä on tundraa sielläkin puolella. Ja tää on vähän niinku tundran saartama. Siellä näkyy kanssalunta. Kun katsoo tonne kulmaan ja tuolla on tundraa. Mites tuo videon pituus on, että 13 minuuttia. Eihän tämä paha vielä ole. Tehdään nyt sitä taloa vähän tästä vielä. Mutta hienosti kyllä kestettiin. Omenat kävi yön aikana vähin, mutta selvittiin ilman kuolemaa ihan niinku tällaisilla amatöörivälineillä ja että ei paha. Nyt kuuluu skeletonin ääniä. No niin, mä arvasin. Noniin. Oi, rare droppina taas toinen bovi. Hi, zombie is burning out the ground. Noi. Oliko mukavaa saada vähän omia nuolia naamaa? Aika hyvin on tullut noita rare droppeja, kun saatiin jo bovi ja karrotti niin kuin tässä ajassa. Et ei paha. Hakataan tää koivu tästä alas. Mutta jos tossa ootte välillä inventory silmäillä, niin siellä on kyllä sitä puuta ihan mukavasti. Mukavasti ja tuota noin. Että siihen voi olla tyytyväinen. Mutta no niin, lähdetääs nytten suunnitteleen tätä hommaa. Elikkä birchwoodit tosta noin, sitten pistetääs noin. Sitten aletaan suunnitella taloa. Elikkäs mihinkäs tulee ovi?
Tänne. Tänne suuntaan tulee ovi. Tästä. Näin. Vai hetkinen. Ei kun ei. Se pitää tehdä näin, että... Otas täältä nää. Noin. Ei kun ei. Miten nää logit saa sillain... Noin. Toisen blokkiin kiinni. Eli toi otetaan tosta vielä pois. Elikkä minkä kokoinen ikkuna? 4 vaikka. Noin. Sitten näin. No joo, tollanenkin riittää varmaan. Noin. Siinä on siis toi. Elikkäs, ja sitten tulee siihen ovi, josta tulee yhden kokonen. Sitten tulee taas logeja. Hops, nyt feilasin, no ei se mitään. Logeja tulee taas näin. Noin. Onhan se nyt aika hieno. Kulissi. Toisella puolella ei mitään. Onks meillä no logit loppuu kyllä nyt hälyttävää tahtia. No jos pas. Tähän tulee taas uusi logi-ikkuna. Eli näin, ei näin. Näin. Ei, tääkin on feilannut vähän. Se piti mennä näin. Ei kun no ei todellakaan täällä. Tää on hankala tää logien kanssa pelleily. Lyödä se tohon noin. Ja tääkin on feilannut. Sekään ei voi olla noin. Joten siis näistä kaikista tulee samanlaisia. Eli tollasia. Elikkä näin. Sitten tehdään, kauas nyt on mennyt video 17, tehdään 20 minuutin repäsy. Eli nytten tehdään tosta kirves. Sitten mennään pieksään vähän noita originaalia woodia. Ja tehdään siitä ikkunan reunukset tonnekin. Nyt on saatu tähän tällaista ihan mukavaa metsätaloa aikaan. Tällainen mökki keskellä mettää. Hyvältä kuulostaa. Ehkä ihan parhaalta. Mutta hyvä se on, ei siitä mihinkään pääse. Komee mökki. Mutta katon, nyt on 5 leveliä jo EXP:tä. Aika hyvä, aika hyvä. Ei, failed. Absolutely terrible fail. Ja tänne olisi nyt tarkoitus tehdä vähän niinku semmonen oikein kunnon maailma. Mahdollisimman paljon kaikenlaista automatisointia ja sellaista. Noin, tästä tää valmiiksi. Logi sivuttain. Ylös mennään. Noin. Vähän tarvii miehekästä voimaa, että pääsi siitä. Eli 2 leveä tästä taas. Näin.
Sehän on ihan komea. Ja sitten taitaakin olla jo aika, että tää kääntyy tästä. Tulee... Onks tää tarpeeksi pitkä? No on se. Tollanen torppa. Tästä... Kääntyy taas ikkunaksi. Noin. Sitten taas hakataan vähän. Paljon nyt on? Onko mennyt? 20. No niin, eli... Tarkka ajanotto. Ja... Nyt on kulunut 20 minuuttia, mikä tän videon tarkoitus oli, ja... Eiköhän sitä palailla huomenna. Se on moro.